Tervetuloa Andasin mielihetkeen, syksyn ensimmäiseen. Nämä mielihetket on kerran kuussa pidettäviä lyhyitä hengähdyshetkiä, pysähtymishetkiä, joissa voidaan yhdessä tehdä pieni meditaatio. Ja tämä syksyn ensimmäinen meditaatio on aivan pysytellä perusasioissa, eli hengityksen äärellä. Ja tehdään sellainen harjoitus, jonka nimi on hengitysankkuri. Eli kutsun sinut mukaan tekemään sitä. Ota hyvä asento, niin että ehkä vähän suoristat selkääsi, voit pyöräyttää hartioita, avata vähän rintakehää, niin että saat ehkä ne pahimmat jumit sieltä pois ja tosiaan vähän tätä rintakehää auki. Se menee niin helposti kasaan, kun me istutaan koneen tai pöydän ääressä koko päivä. Ja ota sellainen asento, että sulla on sellainen ryhtikäs ja valpas, ylväs olo, mutta ei kuitenkaan jännittynyt. Kädet voi olla sylissä tai tuolin käsinojilla tai mikä vaan tuntuu mukavalta. Ja sitten hirveän mielellään voit sulkea silmät. Jos et halua sulkea silmiä, niin ei tietenkään tarvitse. Voit silloin vaan vähän laskea katsetta tai katsoa vaikka ikkunasta ulos tai mikä tuntuu hyvältä. Mutta semmoinen, että on sellainen ikään kuin rauha siinä näkökentässä myöskin. Ja sitten hengitellään. Ihan kaikessa rauhassa hengitä ihan sun tavallista hengitystä. Mindfulness-harjoitukset ei koskaan ole mitään hengitystekniikkaharjoituksia, eli sitä hengitystä ei tarvitse mitenkään pidentää tai syventää tai parannella millään tavalla, vaan se voi olla ihan sellaista kuin se nyt on. Anna sun huomion seurata hengitystä, eikä toisinpäin. No kun me tehdään näitä harjoituksia, niin voi olla hyvä muistuttaa itseänsä siitä, että näissä ei voi mitenkään epäonnistua tai suoriutua hyvin tai huonosti. Me yritetään vain pieneksi hetkeksi pysähtyä tähän hetkeen ja ikään kuin huomata, tiedostaa se, mitä meillä on läsnä tässä hetkessä. Ja kaikki, mitä me huomataan ja tiedostetaan, niin se on tässä hetkessä. Eli kaikki on lähtökohtaisesti oikein. Ja kaikki on jo niin kuin se on. Eli meidän ei tarvitse myöskään pyrkiä muuttamaan yhtään mitään. Ja kun nyt istut tässä ja hengittelet, niin katso, olisiko mahdollista ikään kuin kuulostella kehossa, että missä kaikkialla tunnet hengityksen, sen fyysisen kokemuksen hengittämisestä. Missä kaikkialla sä tunnet sen? Se varmaan tuntuu nenässä, sieraimissa, kun ilma kulkee sisään ja ulos. Ehkä se tuntuu kurkun päässä. Luultavasti tunnet hengityksen rintakehässä, kun se kohoilee ja laskee hengityksen myötä. Ehkä keuhkoissa, kylkiluissa, jotka nekin vähän keinuu siinä hengityksen mukana. Tai ehkä tunnet hengityksen palleassa, joka pallea on sellainen vähän niin kuin meduusamainen tai sateenvarjomainen lihas, joka avautuu ja sulkeutuu aina hengityksen myötä. Ja aina kun se avautuu, niin se vähän hieroo meidän sisäelimiä samalla. Katso, onko mahdollista huomata se pallean liike samalla kun sä hengität, samassa tahdissa. Tai ehkä sä huomaat sen hengityksen vatsassa, joka kohoilee ja laskeutuu hengityksen myötä. Ja jos istut niin, että nojaat tuolin selkänojaan, niin sielläkin voi ehkä tuntea hengityksen, kun hengitys vähän niin kuin keinuttaa selkärankaa sitä tuolin selkänojaa vasten. Se on hyvin hienovarainen liike, mutta jos sitä oikein kuulostelee, niin sen ehkä pystyy huomaamaan. Tai ehkä sä tunnet hengityksen sen fyysisen aistimuksen vielä jossain muuallakin kehossa. Katso, olisiko mahdollista olla vähän utelias tutkimusmatkailija ja kuulostella, että missä kaikkialla, jos mä oikein hiljennyn kuuntelemaan, niin missä kaikkialla mä tunnen mun hengityksen kehossani.
Ja sitten kun sä oot tutkinut sitä hengitystä, niin valitse sitten joku yksi kohta kehossa, jossa se hengitys tuntuu selkeästi, jossa sitä on helppo seurata. Nyt sillä ei ole mitään väliä, minkä kohdan valitset. Se voi olla vasen sierain, tai se voi olla pallea, tai se voi olla vatsa, ihan mikä vaan. Valitse joku kohta, jossa hengityksen liikettä on helppo seurata. Ja sitten kun sä oot valinnut sen, niin sitten suuntaa kaikki huomio siihen. Anna huomioon ikään kuin ankkuroitua siihen kohtaan. Ja sitten vaan koetat pitää huomion siinä hengitysankkurissa. Ja seurailla sisään hengitystä ja ulos hengitystä. Ennen pitkää voi käydä niin, että huomaat, että sun mieli onkin lähtenyt omille teille. Olet unohtanut sen hengitysankkurin ja huomio on suuntautunut jonnekin muualle. Se ei haittaa. Meille kaikille käy niin. Mutta kun sä huomaat, että sun huomio on lähtenyt, niin sit sä voit lempeän päättäväisesti palauttaa sen huomion takaisin sinne hengitysankkuriin. Se on oikeastaan tämän harjoituksen tarkoitus, se huomaaminen ja palauttaminen. Se huomaamisen hetki on tietoisen läsnäolon hetki, koska silloin me tullaan tietoiseksi meidän mielen tavasta harhailla ja kyllästyä ja hypätä uuteen. Ja silloin me tietoisesti huomataan se ja palautetaan se huomio siihen, mihin me itse haluttiin keskittyä. Eli vaikka sun mieli lähtisi 100 kertaa tämän lyhyen harjoituksen aikana, niin sitten vaan aivan rauhallisesti 100 kertaa pyydät sitä palaamaan takaisin siihen hengitysankkuriin. Se on hyvää harjoitusta. Joskus puhutaan jopa mielestä sellaisena, että se on ikään kuin lauma villiapinoita. Englanniksi sanotaan wild monkey mind. Et just kun mä olin ajatellut, että mä sain tämän mun mielen rauhoittumaan ja pysymään tässä hengitysankkurissa, niin sit siellä onkin lauma villiapinoita huutelemassa ja kelkumassa ja pomppimassa ajatusoksalta toiselle. Ja niitä apinoita on ehkä suorastaan mahdoton hiljentää tai kesyttää. Sen sijaan me yritetäänkin vaan ikään kuin tiedostaa, että niitä apinoita on siellä. Ja sitten aina kun joku apina tulee häiritsemään, niin me sanotaan sille, että hei kuule, kiitos tuosta tiedosta, mutta koitetaan pysyä nyt tässä hengityksessä. Me ikään kuin tarjotaan niille apinoille sitä hengitysankkuria. Että ollaanko kuitenkin nyt hetki tässä? Ja huomaa, että sun hengitys on aina tässä ja nyt. Jos sä tuot sun huomion tähän hengenvetoon, just tähän sisäänhengitykseen ja tähän uloshengitykseen, niin silloin sun huomio on tässä hetkessä. Se ei ole huomisen murheissa tai eilisen asioissa, vaan se on tässä ja nyt. Ja voit ajatella niin, että sä annat jokaisen sisäänhengityksen aina tuoda sua uudestaan ja uudestaan tähän hetkeen, tähän hengenvetoon. Ja sitten sä annat jokaisen uloshengityksen tästä irti muista asioista. Antaa niiden olla. Kaikkea ei tarvitse ratkaista just nyt. Just nyt riittää vaan tämä istuminen tässä ja hengittäminen. Ja huomaa, että tämä hengitys on sulla aina mukana. Voit milloin tahansa, jos susta tuntuu, että käyt kierroksilla tai on painetta tai mieltä painaa joku tai et saa nukuttua tai mitä tahansa. Voit tietoisesti tuoda huomion hengitykseen ja kuulostella vaan sitä hengitysankkuria ja sitä ihan fyysistä tunnetta, kun hengittää. Ja se pelkästään jo auttaa meitä saamaan vähän etäisyyttä meidän ajatuksiin ja tunteisiin, niihin villiapinoihin. Ja me voidaan ehkä ruveta käymään vuoropuhelua niiden kanssa sen sijaan, että ne vie meitä ihan miten lystää.
Hengitys on sun mielesi ankkuri. Hengittele muutaman kerran vielä kaikessa rauhassa, ei ole mitään kiirettä. Ja pikkuhiljaa sitten, kun susta itsestä tuntuu, että sä oot valmis, niin sitten voit ruveta lopettelemaan tätä harjoitusta ja avata silmät. Ehkä taas vähän pyöräyttää hartioita ja vähän kuulostella itseäsi, että mikä sun olotila on nyt. Ja miettii, että saisitko sen puettua sanoiksi jotenkin itsellesi vaan hiljaa mielessäsi, että miltä tuntuu nyt. Miltä tuntuu kehossa, miltä tuntuu mielessä. Ja miltä tuntuu tunteissa. Ikään kuin huomata, että tällainen hetki on tämä hetki mun elämässäni juuri nyt. Kiitos paljon, että osallistuit Andasin mielihetkeen. Toivotan sulle oikein ihanaa päivän jatkoa ja nähdään taas kuukauden kuluttua. Kiitos, moikka!